Minusta kaunis väri hiuksissa on väri, joka on hohtavan kiiltävä. Olen saanut hiuksiini upean kiilon Kastin kevytsävytteellä. Kastin L'Oreal. Uusi kevytsävyte, joka kestää. Kastin L'Oreal. Helppoa aplikolor-menetelmällä. Kastin L'Oreal. Hellävarainen ilman ammoniakkia. Kastin. Upea kiiltävä väri. Loistavaa välkettä, joka kestää pitkään. Kastin L'Oreal. Väri, joka tekee minut kauniimmaksi. Niin helppoa. Kastin. Uusi kevytsävyte. L'Oreal. Nyt se puhkesi. Kevään hehkutushuume. Muoti kukkii, sinä kukoistat. Hehkuta Citysokoksessa. Jotkut asiat vain tunnistaa omakseen. Oululaiset täysjyvä rea. A quoi? Mais c'est vous, Yari. L'eau minérale de la Finlande. Aussi pétillante que votre rire, madame professeure. Très rafraîchissante. Elle contient de l'oxygène. Have a break. Have a Kit Kat. Viisas mies kävi Kansassa ja otti vauvavakuutuksen. Maitolitra hinnalla päivässä. Käy Kansassa. On se kyllä ihmeellistä tämä nykytekniikka, että nyt saa mittatilausikkunat tavallisen ikkunan hinnalla. Siis Domus-ikkuna K-raudasta ja maaliskuun ajan vielä edulliseen talvihintaan. Hyvä Domus! Hyvä K-rauta!